No niin, tervetuloa tänne neuvottelijakanavalle. Mulla on vieraana Lean-ekspertti Juha Ketola. Terve, terve. Mukava, kun pääsit tänne. Saat viihdyttänyt tätä mun neuvottelijat-yhteisöä tuolla Facebookissa. Liittykäähän muuten sinne, jos ette ole vielä mukana. Niin jakamalla meemejä, jotka on itse asiassa aika onnistuneita. Niin kerrotaas vähän kuulijalle, katselijalle, että mistä nämä niin kuin meemien rakentaminen lähti liikkeelle. No joo, tämmöiseen varmaan tyypilliseen tapaan. Se oli, oli uuden vuoden aatto. Ja mä en tiedä, huomasitko, Facebookissa oli viime vuoden lopussa aika paljon semmoisia haasteita, että niin paljon kun tulee tykkäyksiä, niin teen jotain, käyn salilla tai juoksen kilometrejä tai jotain vastaavaa. Ja olin niitä jonkun aikaa katsonut, mä mietin, että mikähän voisi olla semmoinen hauska. Ja ekana mä ajattelin, että mikä mulle tuli mieleen, että valistan vasemmistolaisia taloudesta. Mutta sitten mä olin kirjoittamassa sitä jo, sit mä ajattelin, niin kun, että no, ollaan nyt kerrankin niin kun rakentavia, että laitetaan siihen, niin kun, että teen niin monta lean-meemiä. Ja mä ajattelin, että niitä varmaan joku 25 tai niin kun, että kyllä mä joku varmaan ehkä 50kin keksin vielä. Ja sitten se lähti ulos, siinä oli ehkä pari olutta jo alla. Ja sitten alkoi juhlat ja lähti juhlimaan ja seuraavana aamuna heräsin ja sitten se totuus paljastui. Joo. Tossa, eli mäkin osallistuin tähän 185. Ja kiitos sana. Joo, kiitos vaan tästä. Niin harmi, kun en villinnyt kavereitakin siihen sitten. Mutta parempi niin. Tällä tiellä ollaan nyt, niin lähdetään kerran tämmöisiä matkan varrella parhaita. Ja sä oot tämmöisenä lean-filosofialla niitä tiputellut, että sulle ei taida ihan liikaa olla varastossa niitä sitten kuitenkaan. No joo, siis alun perin mä olin niin kuin tehnyt yhden. Ja tosiaan siis lopputulos oli, että aamulla niitä tuli 185 niitä tykkäyksiä, ja siinä kun mä lueskelin sitä, niin niitä tuli lisää, ja loppujen lopuksi niitä tuli yli 200, mutta kun se sopimus oli, että puoleen yhden mennessä, niin 185 vedettiin poikki. Mut siinä, niin kun, se idea oli vähän semmoinen, että miten absurdi voi olla se, että rupeat tekemään liinistä meemejä, että mikä siinä voi olla hauskaa. Se on vähän niin kuin joku siis ydinfyysikko rupeaisi tekemään niin kuin ydinfysiikasta meemejä, että mikä siinä voi olla kivaa. Mutta yksi oli alla ja siitä sitten lähdettiin tekemään. Ja, aikanaan mä hain, löytyikö netistä liinaiheisia vitsejä, ja yksi löytyi. Ja siitä liinaiheisesta vitsistä tuli itse asiassa tämä meemi. Tämä on se ainut vitsi, jonka mä löysin. Joo. No aloitetaan tällä klassisella, jos tätä tiedät tätä meemiä, niin tai filosofista kysymystä, että onko lasi täysi vai puoli täysi vai puoli tyhjä vai X, niin tähän yleensä klassikkomuoto on siis, että pessimisti, optimisti menee näin, mutta mitäs tämä lean-ihminen vastaa tähän puolikkaas lasiin? No lean, se tietysti, minkä takia se lasi on tuplasti niin suuri kuin tarpeen? Koska jos vettä on vain tietty määrä, niin miksi meillä pitää olla liian suuri lasi? Eihän siinä ole mitään hyötyä. Joo, ja tämä on tavallaan tämmöinen niin kuin tuhlauksen tai hukan filosofiaan semmoinen, mitä tässä sitten lähdetään. Mutta lähdetään maistelemaan. Mä kysyin sulta, että mikä olisi tämmöiset klassikkoteokset tästä lean-filosofiasta, ja sitten mä rupesin kuuntelemaan The Toyota Waytä, mutta täytyy tunnustaa, nukahtelin muutama kerran sitten illalla siihen väliin. Sulla täytyy olla tosi väsynyt, koska ei siihen muuten nukaa. Joo, mutta sen verran mä siitä historiikasta ymmärsin, että Japanissa oli sodan jälkeen todella rankkaa, ja sitten yritettiin kuitenkin kopioida niitä voittajille, niin jenkkejä, ja se ei oikein toiminut tuommoinen niin kuin General Motorsin kopiointi, koska ei ollut rahaa tai pääomia tai tuotantokapasiteettia, niin sitten tehtiin mitä pystyttiin. Ja täällä Toyota Houseissa sitten keksittiin, että sen voisi nyt sitten kuvata tämmöisellä talovertauksella. Niin aloitetaanpa tuolla talovertauksella, mikä tämä Toyotan talo nyt sitten on. No joo, siitä talosta on useampikin eri versio, mutta se mistä mä itse tykkään eniten on se, että missä on ikään kuin ne kantavat pilarit on tämä kunnioitus ihmisiä kohtaan ja sitten jatkuva parantaminen. Ja kun näitä tehdään koko ajan ja sitten tuodaan arvo asiakkaille, niin sieltä syntyy se ydin, mikä tekee liinistä niin ylivoimaisen. Hyvä. No sitten scrollataanpa näitä meemejä eteenpäin, niin tässä sitten opitaan matkan varrella. Eli, no niin, tässä on tämä klassinen närkästynyt tyttöystävä ja takapuolta katseleva henkilö. Niin, ilmeisesti standardiprosessi suuttuu, kun jäniksinä sääntely, miten se nyt voi olla liinia?
No se ei itse asiassa olekaan. Niin. Se on se ongelma. Niin. Joo, nimenomaan. Mutta siis standard of the process, sekään ei kuulosta liiniltä. Onko tämä nyt sitten kuitenkin liini standard of the process? Tämähän kuulostaa ihan oksamoronilta tuokin. No se on itse asiassa hyvä pointti kyllä, koska siis ilman standardia ei voi olla jatkuvaa parantamista. Jos me joka kerta tehdään eri tavalla, niin eihän semmoista voi mitenkään parantaa. Ja sen takia täytyy olla ensin standardi. Mutta se juttu on siinä, että sitä standardia pitää jatkuvasti parantaa. Koska se standardi ei kuitenkaan koskaan täydenne. Me aina huomataan jotain, niin kuin aina syntyy jotain hukkaa, ja sitten me huomataan aina, että tästä täytyy päästä eroon, tätä täytyy parantaa, sitten me korjataan se, sitä on jatkuva parantaminen, ja sitä tulee, sen takia tulee jatkuvasti parempi. Eli standard prosessi on vaan joku ideaali, jota kohti mennään, mutta ikinä saavutetaan ja lukita paikalleen. Ei, no joo, siis meillä on aina yksi standardi kerrallaan. Huomenna voi olla parempi standardi. Joo. Ja korjataan niin kuin kohta kohdalta pikkuhiljaa niitä. Sen sijaan, että tehtäisiin vaikka kerran kuukaudessa tai kerran vuodessa pistettäisiin kaikki uusiksi, niin joka päivä pikkusen parannetaan joku osa-alue. No niin, mutta tämä on täynnä tämmöisiä filosofisia paradokseja. No, nyt täällä sitten ponityttö toivoo ihania asioita, mitä se haluaa haltijalta. Joo, kyllä se on kiva, kun voisi puhua ponien kanssa, mutta ponit onkin yllättävän fiksuja, ne tajuaa heti, että jos haluaa parantaa prosessia, niin ensin täytyy poistaa vaihtelu. Tämä liittyy just tuohon äskeiseen, mitä sanottiin. Okei, mutta tämä tyttö nyt ei ole niinku innostunut tästä niinku lean ponin filosofiasta. Mutta tämä niinku vaihtelu, eli sulla on se standardi ja sitten poistetaan siitä. Tämä ei ole hukkaa tämä vaihtelu, tämä on niinku varianssi. Okei. Se on hukkaa. Okei. No pyrkimys niin on siihen, että vaihtelu olisi nolla. No se on semmoinen idea, siihen ei koskaan päästä, mutta pyrkimys on sitä, että päästäisiin mahdollisimman lähelle sitä. Joo, ja tämä tapahtuu monella ulottuvuudella. Kyllä. Ja ihmiset ja systeemit hakee sitä koko ajan. Kaikessa mahdollisessa. No niin, tämä alkaa paljastua tänne, niin salat. No sitten täältä Teemu ilmeisesti näyttää rasittavaa autistiselta kaverilta, niin mitäs se laittaa ajatuksia päähänsä. Eli normaali ihminen muistaisi ihmisten nimet, että mitäs täällä. Se onkin Teppo ja mikä helkutti on Kingmanin yhtälö. Kingmanin yhtälö on kyllä joo, että halutaan läpimenoaikaa nopeuttaa, jos meillä on liian vähän resursseja siihen, niin jossain vaiheessa se jono rupeaa kasvaan eksponentaalisesti ja siitä seuraa sitten valtavasti hukkaa. Ja tämä Suomi Liina on ilmeisesti joku esoterinen yhteisö, jossa on vaan jänniä ihmisiä, ja se vie kaiken sun kaistan. Se on keksitty ihan vaan päästä. Mä ajattelin, että millähän mä nyt rupesin kutsumaan tätä, ja sitten tuli ekana mieleen Suomi Liiniksi, niin se on sitten se. Mutta tämä on tämmöinen niin tosi tapahtumin perustuva juttu, että on Kiitos Teppo, että saan tulla tänne sun podcastiin puhumaan tästä liinistä, koska tämähän on siis mulle pelkkää manna. Ei mitään, Jari, se on hienoa. No niin, sitten täällä on kaksi naista keskustelemaan, miten duunissa on kaikki sekaisin. Ja sitten taas sitten ilmeisesti Suomi-liiniksi vaiennetaan tässä tylysti. Kyllä se välillä on jo se... joskus on tämmöisiä tilanteita, että tämmöinen sanotaan viihteellinen, mukava illanvietto käynnissä ja sitten mun saattaisi olla jotain ajatuksia, mitä jos duunissa on kaikki sekaisin, niin mitä sitä voisi tehdä, mutta se on parempi kuin pitää suunsa kiinni, ei rupea ihan liikaa puhumaan. Se jonkin verran rupeaa tätä niin kuin tunnelmaa latistamaan jostain niin, syystä. Niin. Mä en kyllä ymmärrä minkä takia, mutta... Niin, ratkaisuja tässä on. Vaan haetaan, mutta jotkut ilmeisesti haluaa ratkaisuja, vaan ne haluaa puhua prosessista. Juuri näin. Ilman tavoitetta. Joo, mutta siis sinänsä, että sulla oli tämä toinen, eli vasemmiston morkkaaminen, että sä voit vetää sen takataskusta, sitten, jos tämä ei niin kuin nappaa. Se on sitten varavaihtoehto. Joo, ihmiset ei kyllä ymmärrä, mikä on heille itselleen parasta. Onko tässä muuten siis, että tässä puhuttiin tämmöistä senseistä ja muusta, että onko tämmöinen Suomi-liin Pro-taso 300 semmoinen, että se näkee ympärille niin kuin lean-virtausta ja ei voi olla puuttumatta niin kuin hukkaan. Että. Puuttumatta sentään voi, mutta se on ihan totta, että siis joka puolella jatkuvasti näkee kyllä sitä, että joku prosessi, että tämä näyttää nyt, miten tämä rupeaa. Mä voin kertoa esimerkki. Muutaman vuoden takaa me ruvettiin tekemään softaa, niin me ruvettiin haettiin lainaa,
ihan läpihuutojuttu, ei mitään lainaa pohjilla, niin kuin täydet vakuudet. Ja kun muutama päivä oli mennyt sitä lainahakuprosessia, niin mä tajusin, että okei, tässä on nyt jotain jännää, ruvetaan dokumentoimaan tätä. Siitä tuli muistaakseni 31 vaihetta siinä lainahakuprosessissa, ja se kesti 5 kuukautta. Ja siitä kuusi kohtaa oli semmoista, että siitä tuli jotain hyötyä. Kaikki muu oli hukkaa. No niin, annakko tämän pankille kehitysidean? Joo, mä itse asiassa laitoin toimitusjohtajalle viestin puolessa välissä jo, että kun te mainostatte, että viikko on pitkä aika odotella, niin mä laitoin niin sen dokumentoinnin, että tässä on niin tämänhetkinen tilanne päiväkohtaisesti, mitä on tapahtunut minäkin päivänä. No niin, se on maailma ehkä parani tästäkin. Ehkä. No niin, sitten siellä on kuoppainen tie, joka on paikattu sitten palalla asfalttia, kun parannetaan yksittäistä prosessia eikä koko systeemiä. No, saa sitä nyt 10 metriä kävellä asfaltia, ajaa asfaltilla. Joo, monet niin kuin meemit tulee jostain semmoista, että tavallaan mehän on totuttu tämmöiseen niin kuin tavalliseen, että tämä on täysin normaalia, että kaikki hukka ja tämä mitä ympärillä tapahtuu. Mutta se, että kun sit sen niinku osoittaa tällä absurdilla tavalla, niin silloin yhtäkkiä se menee tähän päähän, että niin, tollastahan tämä muuten on. Just noin se menee. Et jos meillä on koko virtaus vaikka siitä hetkestä, että kun asiakas tekee tilauksen siihen, että saadaan rahat, ja sitten me siinä kiihdytään yhtä vaihetta, esimerkiksi tässä lainavaiheessa, yhtä kohtaa, mikä kestää muutaman tunnin, kiihdytettäisiin niin vaikka tunnilla, niin se kestäisi 5 kuukautta miinus 1 tunti. Mm-hmm. Joo, mutta siis tästä ilmeisesti päästään tähän niin kuin Kanban-filosofiaan tai Gantt-charttiin, jossa sulla on toistaan riippuvia polkuja, että jos se kuitenkin on niin kuin semmoinen niin kuin waterfall-chartti, että sieltä sä poistat sen niin kuin tunnin välistä, niin voihan siellä olla jotain paralleeliprosessia, jotka pystyisi alkaa aikaisemmin, että eikä tämä ihan näin julmaa ole. No kyllä se itse asiassa vähän on. Se kuitenkin aina pitäisi ajatella, sama taulu kuin tässä on tämä tie, niin pitäisi ajatella sitä nimenomaan sitä flowta niin kuin, alusta loppuun, että minkä takia joku prosessi esimerkiksi kestää, miksi se kestää vaikka kuukauden. Eikö tosiaan ole olemassa keinoa? Aikanaan, olikohan se just Hondalla, niin ne teki jonkun mittauksen, jonkun muotin vaihto kesti 2 viikkoa, joutui pysäyttämään tuotannon 8 viikoksi. Ja kun ne kehitti sitä ja kehitti, niin se meni lopulta 15 minuuttia. Mm. Mutta eikö tämä kuitenkin sitten taas koko Kanban-filosofia on sillä, että et niinku häröile paralleellisesti, vaan sä teet tehokkaasti asian oikein, niin sitten sä kuittaat sen tehdyksi ja siirryt, pistät kapulan eteenpäin. Et eikö tämä tätä vastaan kuitenkin jotenkin? Vai ajatteliko mä nyt ihan väärin tätä? No joo. Kanban on lähinnä sitä, että et kuvitellaan sun se duunia, niin jos se olisi mahdollista, okei, mä tiedän, että se ei reaalisti ole meille mahdollista. Parhaassa tilanteessa se menisi niin, että sulle tulisi työ, sä teet sen, pelkästään sen työn, sä saat sen valmiiksi, sä lähdet sen eteenpäin, just sillä hetkellä tulisi toinen työ. Sitten lähtisi viesti, että nyt tämä on tehty ja silloin tulisi seuraava. No se, että miten tämän saisi mahdolliseksi, niin se on, siihen on vielä matkaa, mutta teollisuudessa tämä toimii tällä tavalla. Että jos sä käytät laatikolle se osia ja siellä on se Kanban, sehän siis tarkoittaa suomeksi kortti. Se laatikko, jossa on kortti, lähtee osien tuottajalle, että hei, tässä on laatikko, lähetä mulle uusi laatikko. Eikä yhtään enempää. Älä koskaan lähetä ennen kuin se laatikko tulee. Mm. Sillä tavalla pidetään se, että varasto ei ole. Joo, mutta ohjelmoinnissahan toi on niin kuin perusfilosofia, eli Kanbanilla sä voit tehdä niin kuin, sitten kohti Scrumia mennä sitten. Että on se siis niin kuin jossain tietotöissäkin myös mahdollista. Joo. Meillä muun muassa se on, meikäläinen on se portinvartija siinä, että sieltä tulee tavaraa, mitä pitäisi tehdä. Mä oon siinä portilla ja sen takana on hyvässä suojassa koodaajat, jotka sitten tekee yhden työ kerralla. Lopetetaan standardien noudattaminen ja lean, sitten siitä seuraa, että lean ei toimikaan. Eli tää on kuitenkin jotenkin aika orjallista menoa. Joo, kyllä. Siellä on jotkut, esimerkiksi meidän tapauksessa, niin me seurataan joka ikinen viikko meidän asiakkaiden, niin kuin, että tekeekö ne työn ja tekeekö ne työn sillä tavalla, niin kuin pitäisi tehdä. Jos ne tekee sen, niin se on meidän vastuulla. Me luvataan, että te saatte tuloksia, mutta jos ne ei tee, ne ei noudata standardia, niin silloin ne ei saa tuloksia. Mm. Näin se vaan menee. Mutta tässä on sitten tämä standardien noudattamisen mittaamisongelma, että siihen varmaan tulee hukkaa siitäkin, että sä rekistereet koko ajan tekemisiäsi. Ja tuleeko tässä vähän tämmöinen kyttäysmeininki? Että itse asiassa, joo, hyvä pointti, koska se kyttäys ja se
No nyt oli, mikäs tämä oli, Apotista oli vähän aikaista juttu. Joo. Sitten oli, paljon näitä vaiheita oli? 11 vai 13, vai, että annat yhden lääkkeen jollekin. Niin. Sehän on kaikki hukkaa, nimenomaan. Joten se systeemi täytyy suunnitella sillä tavalla, että miten voidaan tarkkailla ilman, että sitä aiheutuu lisää hukkaa. Ja se sitten rupeakin menee niin vaikeaksi, että sitä ei hirveästi tehdä. Joo. No nyt on näitä henkilösuhteita, hempeitä. eli nyt viimeksi en ihan tajunnutkaan, että tässä oli kysymys tämmöistä mies-nais-stereotypiasta, niin katsotaan sitten, olisiko tämä oikein. Rakkautta on tietää, että pitkäaikaiset suhteet johtavat pienempiin ja pienempiin kustannuksiin ja parempaan laatuun. Kyllä. Onko tässä nyt sitten sekä yritystoiminnan että parisuhteen niin kuin, golden rule vai? Näin se menee jo, kyllä. Näin se menee. Sama juttu se on parisuhteessa, että mitä enemmän aikaa kuluu, niin oppii tuntemaan toista, oppii sopeutuu siihen paremmin. Tietysti jos se toinen standardi rupeaa menee huonompaan suuntaan, se on sitten vähän ikävämpi juttu. Mutta yritystoiminnassa, siis jos kilpailuttaa joka vuosi tai joka toinen vuosi, aina vaihtuu ihminen, niin miten voidaan kehittää sitä arvovirtaa, koko arvovirtaa, siis ei pelkästään oman yrityksen kohtaan, vaan se alihankkija plus itse, ja vielä alihankkijan alihankkijakin mieluummin, niin se on mahdotonta, jos koko ajan vaihtuu. Mm. Sen takia lean-yrityksessä tehdään mieluummin jatkuvasti samojen kanssa ja pitkäaikaisia suhteita. Tuliko tästä korona-aikana, nyt kun globaalit toimitusketjut katkeilivat, niin paljon tuskaa nyt sitten lean-yrityksille, jotka kaatuilivat varmaan joukoittain? Tämä oli hauska juttu. Silloin kun tämä alkoi, komponenttipula, niin satui lukemaan tämmöisen artikkelin, että Toyota oli siis kasvattanut varastojaan silloin. Ne oli, muistaakseni se oli 2-3 kuukauden varasto, mikä ne oli. Jos normaalisti ne varastoja ollenkaan, niin ne oli hankkinut 2-3 kuukauden varaston. Samalla aikaa kaikki muut oli tehnyt liinisti, eli niillä ei ollut varastoja. Mutta sitten kun ne näki, että okei, siis pullonkaula ei ole enää se varasto ja varaston tuhlaus, vaan se, että kun ei ole komponentteja, niin sen takia ne teki sen bufferin, kun oli pakko. Kun ei saanut enää tavaraa, oli pakko tehdä semmoinen bufferi. Joo, siinä kirjassa oli tämmöinen hämmentävä esimerkki, kuinka kausivarastojen rakentaminen voi ollakin liinia. Että tämä on musta niinku huijausta, että eikö sillä pitänyt olla standardi, jossa vaan otetaan se hukka pois ja eikö se nyt varasto aina hukkaa, että mitäs tämä tämmöinen on. Se, toi on nimenomaan, niinku, helposti ajatellaan tälleen niinku fundamentaalisti, että luetaan nyt vaikka Toyotan tapaa ja katsotaan sieltä, siellä on hukka, oliko se hukka numero 2, että varastointi on hukkaa. No me hävitetään varastot. Ei se välttämättä ole. Hukka, toimitusvarmuus, ne saattaa olla, mutta se, että pyritään siihen, että yhteensä olisi mahdollisimman vähän hukkaa. Se voi vaatia, että joskus täytyy olla paljon varastoa, joskus vähän vähemmän. Joo, tämä kuulostaa, että tästä on aina niin kuin ulospääsytie ulos näistä standardeista. Jos tämä olisi helppo, niin kaikkihan tekisi liiniä. Niin, no niin, siellä tulee, mä muistan aina, että oli toi Supercellin Super Bowl-mainos oli tämä kaveri. En tiedä, kuka olet, mutta jos sanot, että liina on ihan vain maalaisjärkeä, tulen ja tapan sinut. Joo. Liam vai Liam, niin se onko tämä nyt oli, en muista kummalla sitä pystynyt sit loukkaamaan tätä kaveria, mutta niin, selvästikään se ei ole maalaisjärkeä, kun tässä on poikkeuksia joka hommaa. Näin. Sehän siinä on. Se voi kuulostaa maalaisjärjeltä, mutta sitten kun ruvetaan tarkastelemaan sitä kokonaisuutta, niin huomataan, että hetkinen, ei tämä mekkä ihan niin helposti. Se, että niin kun maalaisjärjestä jos puhutaan, niin tulee kysymys tietysti, että kenen maalaisjärki on oikein. Maalaisjärkiä voi olla monenlaisia. Niin, ja eikö jos tämä nyt tämä eka pilari oli tämä henkilökunta, niin, jota myös sitten koulitaan koko elämänsä ajan, niin tässä on kuitenkin joku niin kuin henkilökunnan äly niin kuin aika tärkeä, että se ei niin kuin tule ihan koulupenkiltä kuitenkin. Joo. Se, että muistaakseni siis isoimmatkin johtajat, jos menet Yhdysvalloissa aikanaan, kun Toyota meni sinne, ja sinne tuli sitten näitä niin kuin korkeampia johtajia, ne jotkut rekrytoi esimerkiksi General Motorsilta, Gary Convis tuli sinne, niin siellä laitettiin siis ensimmäisenä sinne linjalle kokoamaan autoja ja maalaamaan ja tekemään niitä, että se pikkuhiljaa oppi, että mitä täällä oikein tapahtuu, koska jos sä et tiedä mitä tapahtuu, niin ei sitä voi johtaa. Noniin, kun on apprentice-meininkiä. Kyllä. Noniin, sitten siellä on tämä
tyhmyyden kirjo, eli tässä tätä klaunia tätä maskeerataan, ja me tehdään tuota jo, me kokeiltiin tuota, mutta se ei toiminut, ei se toimi meidän alla, ja no, kyllä se nyt muilla voi toimia, mutta ei meillä on sitten niin kuin klooneiden tuota, sitten, pienin askel. Joo, no mitäs tässä nyt sitten, tuota, kun maskit on riisuttu, niin tämä sitten toimii, jos tämä nyt sitten tiivistäisi käänteislukuna. No, tämä on tullut lähinnä siitä, tähän yllättävän moni näistä meemeistä perustuu siis tosi tapahtumiin. Ja tähän on nyt kerätty sitten tämmöiset kommentit aina sieltä ja täältä, mitä on tullut vastaan. Sinänsä kyse ei ole tyhmyydestä, vaan ongelma on se, että siis just tänään matkalla tänne mä luin tämmöisen jutun, että siinä kohtaa, missä tieto loppuu, niin sitten alkaa niin kuin mystiikka ja taikuus. Joten jos sä et kertakaikkiaan siis luvataan semmoista, mitä ei voi mitenkään käsittää, miten tämä voi olla mahdollista, niin silloin totta kai alkaa tulemaan semmoinen fiilistä, että tämä on pakko olla jotain huijausta, ei tämä voi olla totta. Et jos tämä olisi totta, kaikkihan tätä tekisi jo. Ja siitä seuraa se, että kun tästä puhuu, niin ihmiset ei yleensä ymmärrä oikein, että mistä nyt puhutaan. Niille tulee mieleen se maalaisjärki, että no hei, mehän tehdään tota jo, tämä on ihan maalaisjärkeä. Joo, ja siinä kirjassa oli sitten tämä klassikko esimerkki, kun Toyota tuli Amerikkaan, oliko se General Motorsin kanssa perusti yhteisyrityksen, joka oli vanha GM, niin kuin ammattiliittojen rakkaiden ystäviemme tätä valloittama tehdas, niin yhtäkkiä ne, jopa nämäkin epäkelvot yksilöt oppivat sitten Toyota-tavan, eli onko tämä nyt sitten esimerkki sit siitä, että aika vaikeissakin paikoissa voi tehdä liiniä? Joo, siis tästä päästään siihen Toyotan taloon, että niin kun kunnioitus ihmisiä kohtaan, että et me ymmärretään se, ja mun täytyy myöntää, että tämä on ollut mullekin, totta kai kun kasvanut tämmöisen perinteisen johtamisen parissa, niin vaikea homma ymmärtää, että lähtökohta on, että ihmiset ei ole mitään tyhmiä tai laiskoja tai muuten niin kuin negatiivisia, vaan kyse on ennen kaikkea siis systeemistä, miten niitä johdetaan, minkälaisella johtamissysteemillä niitä johdetaan. Samat ihmiset, mä huomaan niin kuin omassa duunissa, että niin kuin samat ihmiset, joille niin kuin kerrotaan tätä siis liiniä, miten se toimii, ja annetaan työkalut, joilla se voi tehdä, niin pystyy saavuttamaan paljon parempia tuloksia. Ja esimerkiksi täällä tosiaan Nummi-tehtaalla, niin siellähän lähdettiin siitä, että okei, te kaikki saatte pitää duuninne, ja tehdään tällä tavalla, ja sen jälkeen ne perehdyttiin kunnolla, otettiin mukaan siihen tekemiseen, niin ne oli siis erittäin mielellään siellä. Mä oon lukenut niitä juttuja sitä Nummi-tehtaasta tosiaan silloin, kun se oli General Motorsilla, että sehän oli siis suurin piirtein vankila niille ihmisille. Että siellä tehtiin huumekauppaa ja sieltä pystyi ostamaan kuulemma ihan mitä tahansa sitä tehtaasta. Kaikkea löyti. Osti tuutiota siis. Kaikkea. Se on ollut melkoinen paikka. Joo, no ehkä sitten AY-liikettä ei tarvitse lopettaa vaan liinikäyttöä täällä Suomessa. Joo, vai mennäänkö niin pitkälle? No sanotaan näin, että AY-liikettä ei varmaan tarvittaisi enää sen jälkeen. Niin. Joo, siinä oli askel harhautu tuossa, mennään vaan sitten seuraavaan. Eli täällä on tämmöinen, miksi haluat oppia liiniä, haluan vähentää työntekijöitä, sanoo pyörätuolissa oleva nainen. Ja, okei, se lentääkin sitten rotkoa tämän jälkeen. Eli tämä ei ole ilmeisesti, niin kuin, YTT ei ole niin kuin liinifilosofia. Se oli väärä vastaus, joo, kyllä. Siis. Eli yrityksen tärkein voimavara ilmeisesti sitten on tämä ensimmäinen pilari, eli työntekijät. Joo, näin se menee. Tämän standardin prosessin joo. Lisäksi. Siis ei se ole vaikea ymmärtää, jos mietit sitä, että ruvetaan tekemään liiniä ja sen seurauksena osa porukasta saa kenkää, niin kuinka paljon näitä huvittaa tehdä sitä liiniä. Se katkee siinä. Mutta sitten tietysti ongelma on se, että no mitä sitten, että jos liin tehostaa kuitenkin, paljon hukkaa jää pois, niin mitä me tehdään niille ihmisille? Ja liiniyritykset on ratkaissut tämän, että ne yksinkertaisesti tiputtaa hintoja. Koska hukkaa on vähemmän, niin voidaan saada samat tuotot niin kuin pienemmällä hukalla ja pienemmällä hinnalla sitä kautta, jolloin taas myynti kasvaa, jolloin tarvitaan lisää tuotantoa. Ja tästä tulee semmoinen pyörä. Kilpailuedun lähde sitten, jos se sitten menee markkinaosuuteen. Joo. Siis nyt mä muistan sen mun ajatuksen, eli siis tuolla koodauksessahan on niin kuin siirrytty tähän ketterään tästä Waterfallista, eli Agileen, ja siellä sitten taas just juttelin yhden tulevan vieraan kanssa, niin hän sanoi, että
hän on sitten soveltamassa tätä tiiliä, joka on mun käsittääkseni jonkinlainen itseohjautuva organisaatio, toimimismalli, että onko tämä itseohjautuvuus osa myös tätä filosofiaa? Joo, nimenomaan, että tehdään se jaetaan sen sijaan, että meillä on joku pomo ylhäällä jossain neukkarissa, joka jostain, sillä on joku tämmöinen niin kuin tämmöinen kristallipallo, josta se katsoo, että no niin, näin tämä homma pitäisi tehdä. Ja sitten se käskee sieltä niin kuin sinne kentälle, että hei, tehkää näin. No sen tietää, mitä siinä tapahtuu yleensä. Mutta sen sijaan, että ne ihmiset siellä kentällä, siis kyllähän nehän näkee jatkuvasti, että mikä on ongelma, mutta niiden ongelma on se, että ne ei pysty parantamaan sitä. Ne tottuu siihen hirveän nopeasti, että kun tämä on aina ollut tällainen, jotkut uudet ehkä yrittää sitä parantaa, mutta sitten vanhemmat on, että no ei tässä ole mitään ihmeellistä. Mm, niin, se on nyt siis se vesiputousmalli tai ganttiputous swimming lane -malli, niin siinähän joku antaa sulle sen apottivision, että näin tää väännetään tämä koodi. Oletko tuohon niinku siis Agile-koodaukseen perehtynyt, niin siinähän sitten just tosiaan niinku fiksataan sitten niinku panokset, resurssit ja henkilöt ja sitten inkrementaalisilla askeleilla sitten väännetään sitä koodia. Tämä on hauska sikäli, että vaikka me koodataan, niin silti mä en ole ikinä perehtynyt tuohon. joo, siitä on mulla yksi tämmöinen Safe-malli-jakso sitten, mutta joo, mielenkiintoista. Mutta siitä se kai liini tulee tänne koodauksen puolelle, mennäänpä eteenpäin. Joo, näin on lähtenyt. No niin, sitten on Roope Ankka ja moderni johtaja Aku. Itse asiassa Aku Ankka on tässä väärässä. Että otetaanko kannustinpalkkiot sen mukaan, että paljonko tuotetaan? Ja Roope on sitten mieltä, että ei oteta. Joo, ja sitten se pisti tietysti äänilevon toistamaan sitä. Joo, näin. Menee sekaisin nämä. Mutta ilmeisesti tämä on aika toistuva, eli tätä niin kun Toyota tai Lean-filosofiaa ei kannata niin kun mekaanisesti ainakaan palkita kannustinpalkkiolla. No otetaan tämä esimerkki. Niin. Niin kun kannustinpalkkio sen mukaan paljonko tuotetaan, niin kun mitä järkeä siinä on? Niin, tehdään vaan sitten sitä varastot täyteen. Niin, tai tarkoitus on se, että tehdään joka päivä vaikka, jos asiakas tarvii vaikka 100 kappaletta jotain, niin tehdään joka päivä täsmälleen 100, ei yhtään enempää eikä yhtään vähempää. Niin minkä takia kannattaa maksaa kannustinpalkkioita semmoista? Mm. Vaan päinvastoin pitäisi kehittää sitä systeemiä, että se tuottaisi sen 100 joka päivä ja mahdollisimman tehokkaasti. Joo, mulla oli täällä Henri Sora kertomassa tästä strategian niin kuin lähijohtamisen mallista, tämmöinen Googlen ja Intelin kehittävä Objective and Key Results-malli, ja siinä niin kuin idea on niin kuin vähän sama, että sulla on tämmöisiä moonshot-tavoitteita, jolla se itseohjautuva laadullisesti tehokas organisaatio tavoittelee jotain tosi niin kuin isoja muutoksia, mutta se ei ole hyvä niitä sitten sitoa palkkioon, koska se koko pointti, että jengi tekee sitä vähän niin kuin sisäsyntyisesti niin kuin haasteena eikä niin kuin mekanistisena Excel-harjoituksena, kuinka paljon saa rahaa tilille. Etteikö tässä on myös tämäkin holistinen pointti? Joo, ja tosiaan se ei ole tässä mukana. Mulla on siitä yksi meemi myöskin, että on tämmöinen hieno ajatus, että ihmiset voi kolmella tapaa saada toteuttamaan niin kuin määrällisiä tavoitteita. Yksi on se, että ne parantaa systeemiä, toinen on se, että ne väärentää systeemiä, ja kolmas on se, että ne väärentää dataa. Ja esimerkiksi systeemin väärentäminen, niin se, että jos halutaan, kun sanotaan, että sitä saa mitä mittaa, niin varmasti sitä saadaan mitä mitataan, mutta kun ne muutamat kohdat, mitä mitataan, ei ole se kaikki, vaan ne myöskin ne asiat, mitä ei mitata, nekin pitäisi toteutua. Ja se on se ongelma. Aikanaan sama kirja, mistä tuon luin ekan kerran, niin siellä oli tämmöinen, se oli joku tehdas, jossa oli joku veturi, ja sille veturille oli asetettu joku tavoite, että sen käyttöasteen piti olla joku tietty. Ja ne pääsi siihen tavoitteeseen, ja ne saa sitä niin kun, tietysti kannustinpalkkiot. Mutta sitten kun nämä rupesivat tutkimaan sitä dataa, niin ne huomasivat, että se, niin kun, se käyttöaste aiheutti niin paljon viivästystä, että vaikka niillä olisi ollut siis 3 vai 4 veturia, niin se olisi tullut halvemmaksi kuin se nykyinen tapa, koska se oli niin paha pullonkaula siellä tehtaassa. Joo, toi Bengt Holmströmiä aikoinaan mun kirjaan haastattelin, niin hän oli siis kehittänyt agenttipäämiesteoriaa, ja hän niin kuin saanut siitä Nobelinkin osittain, niin hän siinä sitten vähän maisteli, että tuntuu, että just toi tommonen holistinen niin kuin kompensaatio voisi kuitenkin olla se juttu, mikä toimii, että ihmisten niin kuin pään sisäinen motivaatio toimii
jotenkin niin kuin kunnialla paremmin kuin siis tota, jotenkin Excelillä. Että noin niin kuin karkeasti ehkä runnoin hänen ajatuksia siinä sitten oli. Mutta mennäänpä eteenpäin. Eli no niin, siellä on tuota, Hollywoodin väkivaltaa, eli täällä on laatu ja tyytyvyys saa niin kuin avokämmenestä Will Smithiltä numeriselta tavoitteelta ilman prosessia, jolla ne voi saavuttaa. No vähän sama juttu, eli tota heitetään niinku pöliä lukutavoite ilmaan ja sitten tota heitetään se susille se organisaatio, joka sitten rääpii ne laadun ja tyytyväisyyden kustannuksella vissiin. Joo, tota, en tiedä muistatko, jokin aika sitten oli tämmönen jonkinlainen kohu Hesburgerista ja niitten työntekijät oli tehnyt, niin kuin, siitä oli tullut valtava määrä valituksia johonkin keskustelupalstalle, että niin kuin se, niitä vaaditaan liikoja. Ja siinä uutissa mä luin sen, niin siellä oli tällaisia kohtia, että niin lähiesimiesten kanssa tullaan hyvin toimeen, mutta sitten kun mennään sen oman ryhmän, sen oman ravintolan ulkopuolelle, niin niiden kanssa ei tultu toimeen. Ja siellä oli tällaisia, että tota, jos vaikka vaadittiin, että puolesta tunnista täytyy sulkea ravintola, niin oli todettu, että se on täysin mahdotonta. No en tiedä, onko se vai ei, mutta näin se koettiin. Ja vastauksia oli muun muassa tämmöisiä, että te teette itse kiireen niin kuin tekemällä tehottomasti. No eihän se ole mikään ratkaisu. Siis niin kuin, ratkaisu on se, että sun täytyy opettaa, miten se tehdään. Sun täytyy tietää se, että miten se ravintola voidaan sulkea puolesta tunnissa. Sun täytyy pystyä näyttämään, mitä se tehdään. Mutta se, että sanotaan vaan, että teidän täytyy tehdä tämä, niin se on nimenomaan, että asetaan tavoite, ilman prosessia, jolla ne voidaan saavuttaa, ja mitä siitä seuraa, niin aika huone. Ellei ne sitten olisi niinku erityisen hyviä, itseohjautuvia, tätä, jotka keksisivät sen prosessin sitten. Niin, sattumalta. Niin, sattumalta. Okay. Kyllä. Joo. Koska ne kaikki ei kuitenkaan ole sitä. Joka ikisessä ravintolassa pitäisi pystyä samaa. No niin, täällä kidutetaan lapsi, eli moderni johtaja, joka nyt mä en niin oppinut, että se on se pahis, niin keskittyy tota, paapomaan kehitettävää prosessia, ja sitten samaan aikaan muut prosessit hukkuu. Joo, näinhän se vähän menee, että se lemppariprosessi on aina se, mitä kehitetään. Tätä halutaan nyt viedä eteenpäin, ja totta kai se toimii silloin, koska siihen panostetaan. Mutta sitten ne muut jää sinne vähän sivuun, niin se rupeaa, siis ilman kunnon standardeja, ne rupeaa pikkuhiljaa taantumaan. Ja sama juttu, vaikka olisikin standardi, ne rupeaa siitä huolimatta taantumaan. Sen takia nyt täytyy jatkuvasti kehittää, että pysytään edes paikalla. Kuinka hyvin tämä muuten siis toimii jonkun iso 9000 tota laatustandardin pumaskankaa jotenkin tuntuu, että hyvä pointti, kyllä. Samaa tavaraa. Se, että miten paljon niillä on yhteistä, siihen en kyllä osaa sanoa. Joo. No niin, siellä on väkivaltaa. Tota, lisätään kapasiteettia, niin ei tule toimituskatkoksia. Vähennetään kapasiteettia, niin parantaa tehoja. No sitten, miten olisi yhden kappaleen jatkuva virtaus, onko toi spede vai mikä? Se on spede. No niin, ja spede saa turpiiset sitten tota, näiltä kahdelta viisalta mieheltä. Joo, kuulostaa niin älyttömältä, ei tossa on, niin kuin, ei siinä ole mitään järkeä, kyllä se jompikumpi noista pitää olla. Ei vaan, niin. Tietenkään, spede tässä on oikeassa. Ja. Joo, mutta no miten tämä maaginen yksi kappale nyt sitten tota, leijuu siellä tota, tuotantoavaruudessa? Se on tehokkain tapa toimia. Ei tule varastoja, tehdään just sen verran, kun asiakas tarvii. Paitsi jos arvotaan, että covid tulee, niin vedetään ne varastot sitten ensin. Joo. Tällä Toyota paradoksilla, jossa olemme väärässä, kun olemme oikeassa. Kyllä. toisinpäin. Joo, näin se menee. Mutta tässä on siis se tavallinen, mistä aina lähdetään, on se, että hei, työntekijä, duunari sanoo, että meillä on kiire, tarvitaan lisää resursseja, lisää ihmisiä. Ja sitten taas pommo sanoo, että vähennetään porukkaa. Meillä on paremmat tehot. Okei, läpimeno aika kestää pidempään, mutta paremmat tehot. Mutta kun yhden kappaleen jatkuva virtaus ratkaisi molemmat. No, mutta sitten tosi maailmassa sulla on kaikkia niin kuin, muotinvaihtoja ja tavallaan teekö sä nyt sitten pitkää sarjaa vai lyhyttä sarjaa vai teekö sä sitten tota, asiakkaan orderiin vai, vai tota, jollain niin kuin, omalla sisällä tuotantoskeemalla vai muuta tämmöisiä, niin mitenkäs se nyt yksi kappale parka tämmöisessä maailmassa pärjää? No joo, se on totta joo. Kyllä tota noin, niin ihan ei ehkä, jos puhutaan jostain vaikka auton koreista, niin ei päästä siihen, että vaihdetaan jokaisen jälkeen. Silloin joudutaan tehdä jonkinlaisia sarjoja, kyllä, keskiarvolla. Toi on se, mitä kohti pyritään. Mutta se on totta, että jos mietit, tuossa alussa oli puhetta siitä, että alun perin kesti 2 viikkoa vaihtaa muotti, ja nyt kestää vartin,
niin silloin on aika paljon vaikutusta siihen, että miten pitkiä sarjoja voidaan tehdä. Joo, no siinä pystyy sitten kyllä joustamaan ja tuota, liiniputki etenee vaihdoista huolimatta. No nyt tulee pitkä tarina, täällä on ilmeisesti Aku on nyt sitten sankari, koska se tuolla viime tuota, ruudussa ojentaa tämän Toyotan tapaan oppaan, eli tätä tässä Roope Setä väittää, että hänelle ei hukkaa, koska hänen tilipäätöksensä luvuissa ei ole sellaista. Onko se totta? Mm. Ja Aku on sitten tässä kertoo, miten se oikeasti on, eli miksei tätä hukkaa voisi sitten tilinpäätöksestä nähdä viimeisellä rivillä. Mm. Siis taas niin kuin sanottu, nämä monet perustuu tositapahtumaan, mutta tämäkin perustuu. Jos menet esimerkiksi ehdottamaan jollekin vasemmiston henkilölle, että jotain voisi leikata, niin sieltä tulee heti kysymys, että tässä on budjetti, näytä mistä leikataan. Eihän se onnistu niin, vaan siis ongelma on nimenomaan se, että se hukka on siellä sisällä. Kuvitellaan että jos sulla on tehdas, jossa se ihminen, joka tekee työtä, voi seisoa koko ajan paikallaan. Se osat tuodaan sille, se pistää ne paikalleen. Sen sijaan, että se pitäisi kävellä hakemaan niitä. Sillä kestää tupla aika siihen samaan työhön, jolloin taas se ei näy mistään kustannuslaskelmasta, koska kyse on vaan sitä, että kuinka paljon menee rahaa siihen, että tavaraa pistetään kiinni, siis osia pistetään autoon tai johonkin muuhun kiinni. Se jää sinne sekaan, sitä ei pysty erottamaan siitä. Joo. Se on se ongelma. Voisi luulla, että joku semmoinen aika holistinen mittarityyli, niin kuin pääoman tuotto tai joku tämmöinen, pystyisi kuitenkin vähän paremmin aproksimoimaan sitä sisällä olevaa tavaraa. Sen pystyy tekemään sillä tavalla, jos on tietää suurin piirtein mihin verrata. Esimerkiksi kaupassa, kun me tehdään, niin mä näen vaikka hävikkiprosenteista, mä näen heti, että mahtaako tässä olla niin kuin ongelma vai ei. Mutta se, että aina se ei mene niin. Joskus voi hyvin olla, että panostaa johonkin muuhun, esimerkiksi suureen valikoimaan, jolloin hävikki voi olla suurempi. Kaikki riippuu siitä, että nähdään, ymmärretään, mitä siellä kentällä oikeasti tapahtuu. Joo. Tuosta tuli tämä Toyotan tapaan mainittu ja viitattu siihen, niin ilmeisesti siis se oliko se nyt joku jenkkikaveri, joka siellä Toyotalla työskenteli pitkään ja sitten tiivisti tämän Toyotan filosofian. Ja ilmeisesti sitä ei alun perin kutsuttu liiniksi, eikä että se oli vaan niin kuin Toyotan niin kuin filosofia. Menee vähän vikaan. Okay. Täsmennetään sen verran. Se oli siis Toyotan tapaan on Jeffrey K. Likerin kirja, joka on tutkija, ei ole työskennellyt Toyotalla, mutta se on niin kova kaveri kirjoittamaan, ja se on tutustunut Toyotaan niin hyvin, että Toyotan pääjohtaja sanoo, että niin kuin jakaa tätä kirjaa, koska se kertoo niiden tavasta niin hyvin. Mutta tämä, mistä äsken mihin viittasit, niin oli taas tämä Jim Womack ja sen tutkimustiimi, jotka siis 89 vuonna tutki kaikki maailman autotehtaat, ei ihan kaikkia, Valmet esimerkiksi ei ollut siinä mukana, valitettavasti, mutta ne tutki ja huomasi, että japanilaiset on paljon parempia. Ja kun ne vertaili eri osia, niin ne kirjoitti sitä kirjan, että tässä on perinteinen tapa, tässä on lean tapa näille kaikille eri tavoille, niin kuin eri prosesseille. Ja ne siitä huomaa hyvin, että mikä se ero on. Ja ne keksi tosiaan niin kuin lean käsitteen, kun ne miettii, että tämä on niin erilainen, että ei tämmöistä olekaan, että millä nimellä me kutsutaan tätä. Ja Japanissa ei ollut sellaista sanaa, että mikä se on, niin ne piti keksiä. Joo, toi on muuten siis autojen. Muutama vuosi sitten tätä Valmet Automotiven uuden kaupungin tehdastakin, niin saamaan pääomia CATL:ltä ja muuta, niin se on myös mielenkiintoista, vaikka niillä on 10 miljoonia niin kuin teollisuusrobotit niillä Mersu ja muiden päämiehen tilausrahoilla siellä, niin siellä on kuitenkin niin kuin tuhansia ihmisiä sitten työskentelemässä. Tämä liini niin kuin autotehtaassa niin kuin tarkoittaa myös niin kuin paljon ihmisiä ja monia niitä työtehtäviä ei vieläkään pystytä kovin tehokkaasti automatisoimaan roboteilla. Ja on ironista, että lean-tehtaat siis käyttää vähemmän automaatiota kuin perinteiset tehtaat, koska ihminen on joustavampi kuin kone. Hämmentävää. Taas parisuhdemme ei meillä alana aavistaa tätä jonkun trendin tässä. Mä oon aika varma, että on yksi sun lemppareista. Joo, eli tästä itse asiassa tätä äänittäessä sulla oli tuosta herra Demingistä vieläkin, eli tässä tämä klassikoima, missä nainen miettii, että hän miettii takuulla muita naisia, ja sitten mies miettiinkin, että se Demingin punaisten helmien demo on kyllä huikea. No
No nyt sun pitää kyllä selittää, mitä tämä tarkoittaa. Tää ei, mun tietekseni tämä ei perustu tosi tapahtumiin, mutta tota, siis ensinnäkin Deming on ehkä maailman kovin jätkä tässä asiassa. Se siis toisen maailmansodan aikana opetti tilastotieteitä Yhdysvalloissa, että miten tehdään mahdollisimman tehokkaasti. Ja sitten kun sota oli ohi, niin tuomittiin, että no niin, ei tätä enää tarvita, että palataan siihen entiseen. Jolloin Deming oli työtön ja se meni Japaniin, rupesi opettaa siellä. Se on 30 vuotta opetti Japanissa. Kunnes 80-vuotiaana tehtiin televisio-ohjelma, jossa se oli vartin verran. Ja yhtäkkiä ilmeni, että tämähän on käsittämättömän kova tyyppi. Ja sen jälkeen sen puhelin soi 2 viikkoa, 3 putkea. Ja tota, 80-vuotiaana. Semmosta se on. Sitten rupesi saamaan länsimaassa arvostusta. Japanin kovin lautapalkinto, Demingin palkinto. Se kertoo jotain. No niin, nerot ehkä elävät täälläkin keskuudessamme. Kyllä. No nyt kolautettiin tuohon takalainaan. Lajotaan näissä, siis näitä, siis tulee se 185, että tuota, kannattaa tulla tuonne neuvottelijakanavalle tai pistää Juhan tuota, tuota, feedit seuraukseen ennen tuota, sieltä niitä tippuu ja niistä kyllä tykätään. Että mä oon aistivinen, että sä ilmeisesti tämä sun seuraajakunta ja aina arvosta sun niinku suurinta sisäistä hiihdystä, että tota, se mistä tykätään ei aina korreloi sun ennakko-odotuksen kanssa. Se on tosi harmista. Niinku, mun mielestä ne kaikki parhaat on sellaisia, että niistä ei yleensä tykätä. Ne on semmoisia, että mä siis saatan keksiä sen vaikka niinku, jos on hyvä päivä, tulee paljon ideoita, niin tota, vaikka 2 viikkoa etukäteen. Ja sitten mä niinku odotan, että koska mä julkaisin se, ja sitten saa joku 3 tykkäystä. Se on vähän harmillista. Mutta siis, no, jos olisi ydinfyysikko ja kirjoittaisi jostain singulariteetista, niin tota, ei sekä välttämättä saa tykkäyksiä. Joo, no, mutta nämä on ollut mainiota ja odotan innolla näitä loppumeemejä tässä. Ja suosittelen muuten tuommoista haastetta. Itse en ole niin tyhmä, että tähän haasteeseen niin kyllä lähtisin itse, että ainakin pitäisi keksiä joku kohtuullisen helppo aihe. Mutta tota, pistäkäähän Juha Ketola seuraukseen ja tulkaa tuonne neuvottelijakanavalle tuota, tai neuvottelijat ryhmään sitten seuraa niitä meemejä. Kiitoksia. Tota, tämä liini on kyllä tuntuu semmoinen, että harvasti nyt oikein ymmärtää ja suhun varmaan voi ottaa yhteyttä, jos haluaa lisätietoja tai peräti konsultointia tästä. Aina kannattaa. Mä en mistään musta juttele nimellä kuin liinistä. Asiaa. No mutta kiitoksia, kun kävit täällä ja tota, kiitoksia vierailusta. Kiitos. Ja kun olette tänne saakka katsonut tai kuunnellut, niin laittakaahan tämä Lean-periaatteella tuotettu toivottavasti neuvottelijakanava tilaukseen. Siis mun on aika ohut putki näitä vieraita aina, kun mä kerään näitä. Tämäkin näkyy melko tuoreeltaan tältä kanavalla. Kiitoksia. Kiitos.